Ja kohta 10 361. Tuut se. P-invite Johannes 29. Mennään vaikka ihan... Onko se täällä? On. Niin, Ei sitten. tarvitse mennä tiimissä. Onko ei tiimis? Eli kompassi. Sitten N. Y. T. Nyt. Ja päästäänkö samaan? Kyllä päästään. Sä et oo täällä. Täällä ei ketään. Nisko. Tuli taas tää nisko. Disko. Jospa mä returnaan hubiin. Ja mä. Ja sit onks meillä enää sit invite? Oi, sun ei tarvitse painaa. Nyt meidän pitäisi olla samassa. Ihan sama, mä tuun sinne. Siis painetaan vaan yhtä aikaa. Your stable invite. No niin. N, Y, T, nyt. Ja ollaan samassa. Kyllä ollaan. Tämä perustaktiikka toimii. Meidän perustaktiikka toimii ja mikäs on sitten meidän aihe? Diamond. Mä sain loistavan idean. En. Tää oikeastaan tonna voisi heittää pois sitten. Toi ja... Ei toi. Mä sanoisin, että... Toivottavasti tää nyt sit onnistuu. Älkää sit huutako sinne kommentteihin, että mä huijaan. No ei tää oikeastaan huijaamista. Noin. Sitten... Tästä tulee aika älyttömän ruma. Näin. Joo, ja me vedetään tässä nyt pari matsia varmaan. Tätä, koska nämä on kuitenkin aika lyhyitä. Noin. Sitten... Joo, tänne on sitten näin. Näin. Sitten... Onks tää? Joo, mä pelasin yhden jutun. Ei vielä. Nyt.
Joo. Noin. Sitten tätä timaa. Ja en sitä ole ottanut mistään mallia. Kaikki tietää. Toivottavasti. Tää on ruma. Näin. Toivottavasti se tuli. Mä otin. Se mitään. Noin. Tilantin näköistä. Joo, sitten. On aikaa vielä tähän. Ai, joku tekee tollasta. Sitten pluskulma. Ei, joku vaihtaa sitten niin. Vaihtaa. Vaittaako? Joo. Se tekee sormuksen. Lolt. On se parempi? Se on jo parempi ilma. Joo. Tää taideteos on valmis. En tiedä, näyttääkö tää yhtään sieltä, millä pitäisi. No. Mä laitan puut, koska aika ei oo hirveesti yritystä. No. Ei timantti oo ton muotonen! Puup. Puup. Ei nää oo oikeesti yrittänyt. Tää on ihan... Mä laitan puup. Ei timantti oo ton muotonen. Timantti ei oo ensinnäkään symmetrinen. Superpuu. En mä superpuuppia laita, mutta mä laitan puup. That's your. Mä laitan good, vaan koska se oot sä. Ei kun mä laitan ok, koska se on kuitenkin pixel art. No. Oi voi! Mä laitan Mä laitan puut, koska aika helposti on tääkin tehtävissä. What? What? Mä laitan puup. Mikä tää on? Puup. Mä voin sanoa, että mäkin tein pikaksen, mutta se ei oo näin ruma. Tää on mun. What? Mä laitan puupit. Ensinnäkään timantti ei oo kuution muotoinen. Superpuup. Ja sen päällä ei oo tällä. Niinpä. No tää on tehty timantti. Mä laitan ok. Tää on... Monessa olit? Mä olen kolmas. Ole. Nyt muistatte mun 2 koiraa. Joo. Joo. Kummallakin kerralla. Niinpä. N, Y, T, nyt. Ollaanko samassa ja me... Ei olla samassa. En mä tiedä. Kysy silti äitiltä. Blum. Joo, sama. No. Olis sulla noin? Ei, kun bun. N, Y, T, nyt.
Oli ihan täsmälleen samaan aikaan, mutta päästäkö samaan? Päästä. Jee! Seuraavaksi mä lupaan, että tulee PvP. Koska mun nimi on oikeesti. Ai jo toinen kerta. Mä teen varmaan saman. Tää on Knight. Ritari. Oota. Mä sanoin sen. Tässä keskellä ilman mitään blokkia. Jarro. Rauta. Minä olen tässä keskellä näitä. Ja sitten valla. Mä pysyn tässä keskellä näin. Niinku sulla on Gold Knight skininen. Joo, mä siis pysyn tässä keskellä. Näytettävän. Läp. Se tuli hyödyttää tää mun skini. Juuri näin. Me vedetään tää matsin jälkeen varmaan vielä takas. Mä katon. Tältä kauan tää on kuvan. FPS kuuluu. Mä näen sun. Se on sun vieressä. Jee! Se on kesken tällä hetkellä jala. Mistä aineesta mä teen? Ironista. Okei. Se on mun vieressä. Fuck you! Mä pysyn vaan näytettävänä. No siksi onkin mulle epäreilua. Ja mulla tuli hyödyttää mun skiniä. Muut sä et varmaan saa mitään hirmu hyviä pisteitä. Joo, mä teen tähän pikkujävän. Pikkujävän. Tää mun teos tulee olemaan ihan hirveä. Mä arvaan, että se tulee mun. Ei. Sun tulee olemaan legendaarinen. Mulla on ihan... On sulla mitään varaa sanoa? Tulee kymmentä kädet. Näkisitpä mun. Näkisitpä mun. Näkisitpä itse mun kädet. Mä en nyt ala kattoo sun sinne, mutta mä näen sen kyllä jossain vaiheessa. Ton verran aikaa. Saa nähdä hinka. Mä en tiedä miksi mä alan tekee tästä umpinaista. Eli jossain vaiheessa kun tulee koirahenkilöt, niin mä voitan koiran. Mitä? Sitten kun tulee koira taas, niin mä en varmaan voitan taas. Mut älä sitten voittaa mua tokis. Niin mä tässä mun vanhan perinteisen. Ajattelin, että ei. Tuliko se silloin tokaksi? Joo. Siksi mua vituttaa. Sori nyt mun kiroilut, mutta... Mä en ehdi saamaan tätä valmiiksi. Älä vaan. Mä en saa tätä valmiiksi. Tästä tulisi hienoa, jos mä saisin tämän valmiiksi, kun mä en saa. Paitsi noi kädet.
Joo, et saa kolme. Se ei olisi sama kuin Mut puuttuu 3 blokki! Oh my god! Super poop. Mikä ritari tää on? sama. Mut puuttuu 3 blokkia! Tää sun. Mulla on vielä hienompi. Se on oikeesti ihan hirveä. Poop. Verta. Mistä armorit on? Poop. Tietysti tää voittaa. Kyllä mahdollista. On. Mitä annoit pisteeksi? Oho. Poop. Sama. Eli ihmiset ilmaa tuollainen. Älä. Sitten takanakin on. Ai Vantaa. Oho. Ehkä puhut. Mikä tää on? Mikä on tämä? Poop. Hei, mulla on jopa chanssi voittaa tää. Tää. Super poop. Mä otan, että mä näen sun. Poop. Ei mun legendari. Annoin. Tää pää on sivussa super poop. Ei vaan poop. Mikä tän tartussa on? Super poop. Varmaan jään vähän kesken. Sama. Ammun. Legendaarinen. Legendaarinen. Ja mikä tää on? Se istuu penkillä. Mä laitan poop. Ja sillä ei oo edes kunnon silmiä. Tää voitti! Monessa olet? Mä olin 7. Olis parempi kun mä kerron sen rakentamista. No, No pitäisikö meidän lopettaa tää video tähän? Joo. Joo, eli moi moi, mä olin MC Justus takaisin PvP ja hän oli! Me lopetamme video tähän! Nähdään ensi kerralla!